Mutta tervetuloa siis tänä aamuna puhutaan meidän aamukahveilla yksityistielossien ja lauttojen asioista. Ja meillä on täällä Eeva-Liisa Inkeroinen ja Lilja Järvinen kertomassa ja alustamassa meille tätä aihetta. Ja sitten tosiaan loppuun jätetään vielä vähän keskustelulle aikaa. Mutta ole hyvä, Eeva-Liisa, voit aloittaa. Kiitoksia. Kiva päästä puhumaan tähän aamukahvitilaisuuteen. Tosiaan niin mun taustasta pari sanaa tähän alkuun. Mä oon Saaristoasiain neuvottelukunnan yksityistielossityöryhmän puheenjohtaja. Vähän hankala sanayhdistelmä, mutta meidän tehtävä on Saaristoasiain neuvottelukunnassa tuoda esiin yksityislossien tarpeita. Ja sitten lisätaustasta, niin mun sukuni on kotoisin Hirvensalmelta Etelä-Savosta, Puukon saaresta keskeltä Puula-nimistä järveä, ja se on aivan keskellä sitä järveä, pitkä matka mantereelle joka suunnasta, ja meidän lauttamme, joka aloitti kulun sinne saareen vuonna 2014, on reitiltään kaikkein pisin näistä Suomen 20 yksityistielossista. Ja se on tosi hyvä, että SANK aikoinaan perusti tämmöisen yksityistielossin. Yksityistielossit on vähän tämmöinen, miten mä sanoisin, lapsipuolen asemassa suomalaisessa saaristoliikenteessä. Meillä on 3 saaristoliikenteen muotoa Suomessa. Nämä valtion ylläpitämät yhteydet, maantielossit ja lautat sekä yhteysalukset lähinnä ulkosaaristoon, ja sitten 3. yksityistieslossit ja lautat. Ja mikä tekee meistä tämmöisen lapsipuolen asemassa olevan, niin on se, että nämä maantielossit ja lautat ja yhteysalukset valtion ylläpitäminä, ne on täysin maksuttomia kaikille käyttäjille. Ne on asukkaille maksuttomia ja ne on sitten muille kulkijoille maksuttomia autolautta yhteyksiä. Ja myöskin sitten valtio operoi niitä lauttoja käytännössä sitten Finferriers, Suomen lauttaliikenne osakeyhtiön muodossa. Ja me poloset sitten täällä yksityistielossipuolella niin toimitaan yksityisten tiekuntien toiminnan varassa. Varmaan kaikilla on kokemusta yksityisistä tiekunnista, jotka ylläpitää Suomen yli 300 000 soratiekilometriä määrää näitä yksityisteitä, mutta sitten 20 tiekunnalla on vesistö ylitettävänään. Ja näitä vesistöjä, ne voi olla tämmöisiä lyhkäisiä salmen ylityksiä, lyhin ylitys taitaa olla 70 metriä, ja sitten on näitä ihan järven selän yli mantereelta saareen meneviä ylityksiä, joista tämä meidän 4,5 kilometrin ylitys on kaikkein pisin. Ja nämä yksityistieslossit, niin niiden se kaikki työ, mitä niissä tehdään niin kuin hallintopuolella, laivan varustuksessa ja operoinnissa, niin tapahtuu käytännössä talkootyönä niiden tiekuntien vastuuhenkilöiden toimesta. Ja meillä on sitten hoidettavana kaikki nämä lakisääteiset velvoitteet, joita totisesti Suomen maassa riittää. Kysymyshän on sillä tavalla liikenneturvallisuuden ja ihmisten hengen ja omaisuuden ja ympäristön kannalta tärkeästä toiminnasta, että siellä ei voi niin kuin mitenkään katsoa mitään velvoitteita läpi sormien tai ottaa riskejä, vaan kuljettajien palkat on maksettava ja eläkemaksut on hoidettava ja toimittava kaikkien muiden katsastus- ja muiden velvoitteiden mukaisesti. Ja tietysti se aiheuttaa aikamoiset kustannukset. Ja valtaosa kustannuksista tulee ihan tästä kaikesta lakisääteisestä toiminnasta, että mitään tämmöistä oikeastaan muuta kustannusta siellä kulurakenteessa näillä tiekunnilla ei sitten olekaan. Ja totuus on se, että ei näitä
yhteyksiä mitenkään yksityisrahoituksella pysty ylläpitämään. Et sen verran kallista lystiä tuon tyyppinen liikennetoiminta Suomessa on. Ja niinpä sitten kautta aikojen niin valtio on osallistunut yksityistierahoituksen kautta näiden lossien ja lauttojen aiheuttamien kulujen maksamiseen. Ja sitten Suomessa jotkut kunnat myöskin osallistuu, näkevät, että se on sen kunnan elinvoiman kannalta niin tärkeää, että ne saaret on asuttuja ja että niille pääsee kulkemaan, että kunnat haluaa myöskin osallistua rahoitukseen. Savonlinnan kaupunki on tästä erinomainen esimerkki. Savonlinna korvaa kaiken, mitä sen valtionavun jälkeen jäisi maksettavaksi, mutta sitten on paljon tiekuntia, joissa myöskin sitten osakkaat joutuu omasta pussistansa rahoittamaan sitä toimintaa. Ja esimerkiksi mä laskin omat tiemaksuni tuossa, niin mulla on 900 € suurin piirtein se lauttamaksu vuodessa ja sitten lisäksi sekä saaressa että mantereella ne soratiepätkät niin, että 1400 € vuodessa menee pelkästään siihen, että sieltä saaresta pääsee pikitien varteen. Ja sama tilanne tietysti hyvin monessa muussakin tiekunnassa. Tosiaan näitä yksityislosseja tai lauttoja, se että on lautat ja lossit, niin se johtuu siitä, että ne on käytännössä ihan monesti samoja aluksia, mutta lossit on vaijerivarassa kulkevia ja sitten lautat on vapaasti seilaavia, mutta toki sitten tarkoin sitä määrättyä väylää pitkin kulkevia aluksia. Niillä tehdään Suomessa yhteensä vuodessa noin 210 000 ylitystä erilaisilla ajoneuvoilla, henkilöautoilla, kuorma-autoilla, traktoreilla. Ja tietenkin sitten se, mikä kun Puukonsaaressa vuonna 2014 se lauttayhteys aloitti, niin sillä tavalla maailma mullistui, että se raskaiden kuljetusten saaminen saareen ja saaresta pois oli ollut aina ihan valtavan puljaamisen ja riskien mukaista piti aina välttää niitä riskejä. Ei tiennyt, että onko talvitiellä riittävän paksu jääkerros ja onko sitten kesällä myrskyä ja minkälaista on sitten kantaa betonisäkkejä mantereella veneeseen ja veneessä taas sitten saaren päässä siitä eteenpäin. Ja niin kuin ei ollut mitään betoniautoja ja Pekka Riikonen otti hyvin esiin yhdessä tilaisuudessa, että nykyajan esimerkiksi nämä omakotitalojen jätehuoltomääräykset edellyttää, että kunnan jätehuolto tulee sitten sinne saareen ja milläpä se muulla pääsisi kuin tämmöisellä lauttayhteydellä tai lossiyhteydellä. Että tämä on aivan kriittinen kulkumuoto saaressa ja tietysti te, jotka siellä langan toisessa päässä olette, niin tunnette tämän merkityksen, olipa se sitten yksityistielussin ylläpitämä yhteys tai valtion ylläpitämä maantielautta tai yhteysalus. Näistä liikennemääristä ehkä kuriositeettina voisi vielä sanoa, että 210 000 ylitystä siis näillä yksityisten tiekuntien aluksilla, 1,3 miljoonaa valtion maantielautoilla ja sitten yhteysaluksilla 270 000 ylitystä. Eli varsin merkittävästä ja mittavasta liikennemuodosta on ylipäätään kysymys näissä saaristoon suuntaavissa lautoissa, mutta myöskin sitten yksityislossit näillä yli 200 000 ylityksellä niin muodostaa merkittävän osan tästä kokonaisuudesta. Näistä 20 lossista valtaosa on, tai ei valtaosa, mutta eniten niitä on Etelä-Savossa, Saimaan alueella, niitä on 8 kappaletta ja Varsinais-Suomessa
on 5 alusta. Keski-Suomessa 3, Etelä-Karjalassa 2, Pohjois-Pohjanmaalla 2 ja Pohjois-Savossa 1. Eli niitä on tosiaan eri puolella Suomea. Mä oon huomannut tässä poliittisessa vaikuttamisessa sen, että joskus joku saattaa ajatella, että kun me tätä rahoitusta nostetaan esiin, että ylipäätään koko saaristoliikenne olisi pelkästään rannikkoalueen, Varsinais-Suomen rannikkoalueen asia, mutta kyllä tämä on ihan koko Suomen asia tänä päivänä ja paljonhan Suomessa on sillotettu, mutta on sitten myöskin niitä paikkoja tuolla liikenneverkostossa, jota ei koskaan voida olosuhteista johtuen sillottaa. Eli jatkossakin näitä lauttoja joko valtion ylläpitäminä tai yksityisten tiekuntien ylläpitäminä tarvitaan. Pari sanaa näistä rahoituksen määristä. Valtio tällä hetkellä korvaa 85% näiden lauttojen ja lossien kokonaisuudessaan aiheuttamista kustannuksista. Ja valtion kassaan se tekee semmoisen 2,5 miljoonan - 3 miljoonan euron loven vuosittain, riippuen vähän siitä, että minkälaisesta vuodesta on kysymys, kuinka pitkä se ajokausi on, missä vaiheessa jäät tulee estämään sen liikenteen, jolloin tietysti osa kuluista päättyy siihen. Ja onko sitten esimerkiksi, meillä oli viime vuonna kuivakatsastus, joka maksoi 80 000 euroa. Että tämmöiset summat sitten niin kuin vaikuttaa siihen, että minkä suuruinen tämä vuosittain tämä valtion tukimäärä on. Ja kunnat noin karkeasti ottaen osallistuu näiden rahoitukseen noin 400 000 eurolla vuodessa ja sitten yksityiset osakkaat kaikissa näissä lautoissa ja losseissa yhteensä vajaalla 400 000 eurolla. Näiden lossien takana on vakituista asutusta noin 200 taloutta ja mä oon paljon ajatellut tätä vakituisen talouden käsitettäkin, miten kovin harhaanjohtava se on, kun ajattelee sitä, että monessakin tapauksessa siellä saaressa ei välttämättä asu hirveän monessa paikassa ihmisiä, mutta edelleenkin sitten ne suvut, jotka sieltä saaresta on lähtöisin, niin on siinä vanhan vakituisesti asutun tilan yhteydessä tehdyissä mökeissä ja muissa rakennuksissa ja osallistuvat näiden tilojen ja yritysten toimintaan ja toki myöskin sitten osa näistä on ihan kesä- tai loma-asuntoja. Yrityksiä näiden yhteyksien takana on noin 60 ja tietysti kun saaristoihmisten kanssa nyt aamukahveja tässä juodaan, niin tiedätte, että kun kysymys on maaseudusta ja maatalousyrittämisestä, niin siellä on hyvin paljon sitten näitä maatalouteen liittyviä kuljetuksia, rehukuljetuksia ja teuraskuljetuksia ja eläinlääkärikuljetuksia ja metsätalouden ja maatalouden raaka-ainekuljetuksia saaristosta tehtaalle, että mä oon paljon miettinyt sitä, että kun puhutaan siitä, että mitä tämä valtiolle maksaa, tämä rahoittaminen, niin ehkä enemmän pitäisi selvittää siitä, että kuinka paljon valtiolle maksaisi, jos nämä liikenneyhteydet olisi uhattuna ja tämä kaikki elinvoima ja yritystoiminta ja työssäkäynti sieltä saaristosta sitten lakkaisi, niin luulenpa, että siinä voisi hyvinkin valtion kanssa jäädä pakkasen puolelle tuossa suhteessa. Sitten tietysti totta kai turvallisuus on tärkeää näissä yhteyksissä, että ei tarvitse enää miettiä sitä, että uskaltaako sinne järvelle tai vesille lähteä jos myrskyä tai on pimeätä tai on ihan mahdottomat keliolosuhteet, niin kuin monesti onkin. Ja myöskin sitten toiseen suuntaan, että palo- ja pelastustoimi ensiapu pääsee sinne saareen sitten, jos hätä tulee. Ja mä nyt kiitän Eerikaa ja Siniä siitä, että te pyysitte tätä puheenvuoroa. Tämä on sillä tavalla erittäin ajankohtainen, että kun mainitsin, että meillä on tämä 85% valtion tuki tänä päivänä, niin se on valitettavasti nyt uhattuna. Tilanne on se, että
meillä on voimassa 3-vuotinen asetus tästä valtionrahoituksesta. Sen voimassaolo päättyy vuodenvaihteessa. Ja sen jälkeen voimaan palaa alkuperäinen rahoitusasetus, jossa ei ole tälle valtion tuelle asetettu minkäänlaista vähimmäismäärää. Ja kun me ollaan käyty nyt sitten keskustelua, me ollaan pyydetty, että liikenne- ja viestintäministeriö käynnistäisi asetusvalmistelun niin, että saataisiin semmoinen turva ja ennakkotieto siitä, että tämä valtionrahoitus tulevaisuudessakin on olemassa, ettei ihmisten ja yrittäjien tarvitse siellä saaristoalueella pelätä, ja miettiä investointeja esimerkiksi, että uskaltaako tänne enää mitään rakentaa, jos tänne ei kohta enää pääse eikä täältä pääse pois. Tilanne on nyt tämä tällä hetkellä, kun nämä uhat on olemassa. Ja se, mikä tekee tämän vielä, sitä olin sanomassa, että me ollaan juteltu tästä tai käyty vakavia keskusteluja liikenne- ja viestintäministeriön ja Traficomin virkamiesten kanssa. Ja viimeksi nyt meillä oli Suomenlinnassa yksityistielossipäivät, niin niiden päivien aikana niin molempien instanssien virkamiehet sanoivat, että näin se vaan on nyt, että rahoitus voi tulevina vuosina olla sitten mitä tahansa 0 ja 80% välillä. Eli niin kuin sanoisin, että aikamoista kieltä vastuullisilta valtion virkamiehiltä, niin kuin täydellinen haluttomuus ymmärtää, että siinä on kuitenkin ihmisten elämästä ja yrittämisestä ja toimeentulosta kysymys. Ja mikä tämän tekee nyt vielä vaikeammaksi, on se, mihin Pekka Riikonen tuossa jo viittasi. Meillä on samaan aikaan nyt vireillä Liikenne 12 strategian uudistaminen. Se on tämmöinen valtakunnallinen liikennejärjestelmäsuunnitelma, jossa linjataan parlamentaarisen työryhmän, eli parlamentaarisuus tarkoittaa sitä, että siellä on kaikki eduskuntapuolueet edustettuna miettimässä, että miten sitten kaikki liikenne, lentoliikenne, raideliikenne, mukaan lukien sitten yksityistielossit, niin tässä maassa jatkossa toimii ja minkälaista rahoitusta niille ollaan antamassa. Siinä sen Liikenne 12 suunnitelman päivityksen yhteydessä yksityistiemäärärahat laskee noin 20 miljoonasta eurosta vuodessa noin 6 miljoonaan euroon vuodessa keskimäärin sen 12 vuoden aikana. Ja tämä tarkoittaa sitä, että yksityislautat ja lossit, eli nämä yksityiset tiekunnat, joutuu taistelemaan näistä noin 1/4 supistuvista määrärahoista kaikkien Suomen niiden yli 300 000 tiekilometrin yksityisteiden kanssa. Ja edelleen nämä virkamiehet on sanonut, että jos on esimerkiksi sellainen tilanne, että jossain päin Suomea vaikkapa silta jossain yksityistiellä on vaarassa sortua tai on joku muu tien romahtamiseen liittyvä uhka, niin Traficom ohjaa sen rahoituksen näihin kohteisiin. Ja heillä on ihan periaatepäätöskin tästä olemassa pari vuoden takaa. Ja tämä tietää sitten sitä, että tämmöisenä vuotena, jos kuluja sitten tämmöisistä kohteista kertyy, niin yksityislautoille ja losseille ei sitten sitä rahaa jää. Ja mä oon laskenut, että esimerkiksi mun tapauksessa niin tämä tämmöinen 900 euron vuosittainen summa tarkoittaisi 10 000, muuttuisi 10 000 euroksi vuodessa. Ja se on niin kuin päivän selvä asia, että kuitenkin on kysymys yksityisistä ihmisistä, saaristolaisista, jotka sitä sitten käy työssä ja harjoittaa elinkeinotoimintaa ja koittaa siellä asua, niin kyllä se on sitten, voi sanoa, että lappuluukulle, että ei ole minkäänlaista mahdollisuutta näitä yhteyksiä yksityisen rahoituksen turvin ylläpitää. Tässä on tehty todella paljon työtä viimeisen vuoden aikana, kun tämä on ollut tiedossa. Täällä on saaristoasian neuvottelukunnan jäseniäkin
jäseniäkin paikalla, hyvä niin. Ja esimerkiksi Krister, joka tuossa pilahti, niin käytti taannoin, oltiin Nauvossa pitämässä kokousta, niin käytti puoltavan puheenvuoron siitä, että tämä kysymys nostetaan saaristoasian neuvottelukunnan prioriteettilistalle ja näin on tehty ja neuvottelukunnan puheenjohtaja Mikko Ollikainen on ollut liikkeellä tässä asiassa ja toki sitten yksityistie-lossityöryhmä ja pääsihteeri Elina Auri, mutta tänäkin päivänä, kun valtioneuvosto parasta aikaa istuu budjettiriihessä, johon me olemme toimittaneet viestejä ja aineistoja, samoin kuin sinne Liikenne 12 suunnitelman valmisteluun, niin mikään ei ole vielä toistaiseksi muuttunut tässä. Eli tämmöinen on tilanne, äärimmäisen ikävä ja vakava. Kiitos. Kiitos Eeva-Liisa. Ja tässähän tietysti niin kuin herää ajatus siitä, että kunnillahan tästä lankeaa sitten mahdollisesti lisälaskua, jos sitten valtio ei pysty tukemaan niin suurta määrää. Tehdään sillä tavalla, että jos herää tästä Eeva-Liisan puheenvuorosta jotakin kysymyksiä, niin voi laittaa tuon keskustelukenttäänkin, mutta otetaan Liljan puheenvuoro vielä tähän väliin ja sitten keskustellaan lopuksi, jos herää jotakin kysymyksiä molemmista esityksistä. Joo, moikka vaan kaikille ja kiitos tosiaan munkin puolesta, että saan olla täällä. Ja mielenkiintoinen puheenvuoro ja ihan samoja asioita ollaan mietitty tuolla Haukkasalossakin. Mä oon siis Lilja Järvinen ja mä oon kotoisin Päijänteen saaresta Haukkasalosta ja mä oon siellä ajanut työkseni lossia jo 16 vuotta. Meillä on siis Päijänteen viimeinen lossi siellä. Meillä lossi liikkuu sulaveden aikaan vuoden jokaisena päivänä, paitsi joulupäivänä. Talvella käytössä on aina jäätie. Mun 16 vuoden uran aikana on ollut yksi niin leuto talvi, että me ollaan ajettu yksi talvi niin kuin, läpi talven, että me ei saatu jäätietä käyttöön ollenkaan. Viime talvi oli niin leuto, että meillä oli jäätie käytössä vain 6 viikkoa ja silloinkin se jouduttiin kesken talven sulkemaan, että heti kohta kun me oltiin saatu se avattua se jäätie, niin sitten tuli niin pitkä leutojakso ja lämmintä ja sateista, että me jouduttiin sitten sulkemaan se jäätie kesken talven. Meillä on 2 vakituista lossinkuljettajaa ja 1 kesätyöntekijä, joka on kesäkuusta tuonne johonkin lokakuun loppuun aina töissä ja sitten sen jälkeen me siirrytään 2 vuorotyöhön ja sitten me ajetaan silleen joka toinen viikko ja sitten me ollaan joka toinen viikko lomautettuna ja sitten kun me ajetaan sitä, niin sitten me päivystetään, että mä oon tavallaan sitten 24/7 töissä, että mä päivystän yöt ja ajan päivällä ja sitten meillä on semmoinen 4 tunnin tauko siinä päivällä, niin tälleen me ollaan saatu se mahdollisimman kustannustehokkaaksi se meidän lossin kuljettaminen. Talven tulo ja jäätien teko on hankalaa, kun talvet on leutoja. Koskaan ei ole varmuutta siitä, että milloin se talvi tulee. Se voi joskus parhaimmillaan tulla jo ennen joulua ja sitten me ollaan jo joulua ajettu jäätietä pitkin. Ja sitten esimerkiksi viime talvena mä ajoin vielä helmikuun 9. päivä lossia. Samaten keväästä ei ole koskaan tietoa. Se on aina hankalinta, että jos se sää vaihtelee niin kuin paljon, että ensin on kovat pakkaset ja sitten on taas leutoa. Ja meidän Haukkasalon saari rajoittuu Ison selkään, Judinsalon selkään, joka on aina niin kuin Päijänteen selistä viimeisenä auki. Ja sitten esimerkiksi kerran on käynyt silleen, että meillä oli jo henkilöautolla ajettava jäätie siinä lossin vieressä Lahdella ja sitten tuuli kääntyi sinne selälle ja 2 viikkoa kävi kova myrsky sieltä selältä, niin se hajotti koko jäätien ja tuli ahtojäät siihen lossiväylälle. Haukkasalossa on 10 vakituiseen asuttua taloutta ja näistä suurimmalla osalla on asunut myös mantereella, mutta muutamia sellaisiakin asukkaita löytyy, joilla on ainoa koti saaressa ja sinne on pakko päästä vuoden jokaisena päivänä. Esimerkiksi mulla ei ole asuntoa missään muualla, että
että kotiin on päästävä aina saareen kelillä kuin kelillä. Kesämökkejä Haukkasalossa on noin 150 ja koronan jälkeen, kun etätyöt tuli mahdolliseksi, niin se on lisännyt paljon ympärivuotista mökkeilyä. Haastetta työ tuo myös talven teiden talvikunnossapito ja kalusto. Saarella on aina oltava myös varakalustoa, koska jäätä pitkin ei pysty tuomaan esimerkiksi toista pyöräkonetta tai lisää hiekoitussepeliä kesken talven. Likakaivojen tyhjentäjät tai vastaavat eivät myöskään koskaan lähde jäätielle, joten kiinteistöhuoltoa on pakko ennakoida huolellisesti. Minä olen asunut saarella koko ikäni ja olen jo 4. polvessa haukkasalolainen. Olen rakentanut oman kodin Haukkasalon etelärannalle Päijänteen toiseksi suurimmalle selälle Judinsalon selälle. Toisinaan käyn vielä veneellä verkoilla, kun toisella puolen saarta ajetaan jo kelkalla jäällä. Että meillä on silleen toinen puoli saaresta on semmoisella pienemmäisellä rannalla ja toinen on niinku tämä Päijänteen yksi isoimmista selistä. Ja se on tosiaan semmoinen, että Tehinselältä asti käy tuulet siihen ja se on kyllä, kun se on siitä jäässä, niin sitten on kyllä koko Päijännekin aina jäässä. Saaressa asuminen on haastavaa, mutta myös iso riski. Olen rakentanut tänne oman kodin ja jos lossiavustukset vähenee, asuminen saaressa tulee liian kalliiksi, ehkä jopa mahdottomaksi. Pitäisi olla joku miljonääri, että saisi kaikkien tiemaksujen ynnä muiden lisäksi maksettua myös lossin ylläpitoa. Ja niin kuin Eeva-Liisa tuossa jo mainitsi, niin se on niin kuin todennäköisesti se on mahdotonta sitten yksityisellä rahalla pitää yllä sitä lossia, että kyllä se niin kallis on kuitenkin. Mä koen, että se on vähän epäreilua, että mä en voi nuorena ihmisenä luottavaisin mielin rakentaa tulevaisuutta sinne ja uhka siitä, että lossiavustukset loppuu ja lossiliikenne loppuu. Se tarkoittaisi sitä, että mulla menisi myös työpaikka. Ilman sitä saaressa olevaa työpaikkaa, niin mä joutuisin ihan välttämättä muuttaa mantereelle, koska esimerkiksi, miksei kesällä valosaan aikaa ja hyvällä kelillä voi ajaa vesijetillä tai veneellä mantereelle töihin, mutta kyllä sanotaan, että marras-joulukuun myrskyissä ja lumisateessa ja pimeydessä, niin se on kyllä ihan, se on ihan mahdotonta, että kyllä sitten olisi pakko muuttaa mantereeseen, niin kyllä mä koen sen vähän epäreiluna, että tämä valtionavustus, siinä ei ole mitään tämmöistä vähimmäisrajaa, että mikä meidän olisi pakko saada tätä yksityistielossiavustusta siihen. Mutta aika näyttää, miten meidän käy ja jos jollain on jotain kysyttävää, niin mä ihan mielellään vastaan kysymykseen. Kiitos Lilja. No, käydäänpä sitten puheenvuoroja läpi tämän jälkeen. Eerika nosti käden sieltä ylös ja käydään sitten vielä keskustelu keskustelukentästäkin läpi. Joo, kiitos. Tämähän on siis ollut mulle ihan uusi asia, että varmaan tästäkin liittyy niin kuin tosi paljon epätietoisuutta, että tämä ei ole ihmisille hirveän tuttu asia. Semmoista mietin, että miten vilkkaasti liikennöityjä, ja tähän voi nyt kuka tahansa ekspertti tästä ryhmästä vastata, että miten vilkkaasti liikennöityjä on nämä vilkkaimmat yksityistielossit verrattuna sitten niin kuin esimerkiksi Finferrisin valtion losseihin, joissa on vähiten liikennettä. Niin kuin mietitään sitä, että minä voisin vaikka kommentoida sitä. Meidän naapurisaarihan on tuossa Kyläniemi, missä lossiliikenne on 24/7, niin siellä on noin 28 000 ylitystä vuosittain. Ja Kyläniemi on niin kuin meiltä katsottuna suora tieyhteys, tai siis järven yli 3 kilometrin päässä meistä. Ja meillä ajoneuvoja on 26 000 ajoneuvoa suunnilleen vuosittain ja me ajetaan 6-22, että meillä ei ole ympärivuorokautista ajoa. Ja
sen tiedän myöskin se, että tällä hetkellä valtio rahoittaa 6 lossia, joiden liikennemäärät on pienemmät kuin meillä. Ja siellä on tosi pieniäkin valtion ylläpitämiä losseja tällä hetkellä liikenteessä. Mutta se on niin kuin semmoinen tosiasia. Tosiaan tuosta, mitä Eeva-Liisakin tuossa sanoi, niin kun ottaa huomioon, että meilläkin on 60 taloutta täällä, joilla on jo jätevesijärjestelmät rakennettu määräysten mukaisesti, jotka tarkoittaa sitä, että sinne pitää tulla imuauton käymään tyhjentävässä niitä pönttöjä. Jos lossiliikenne lakkaisi meiltä, niin sen jälkeen me pumpataan todennäköisesti Saimaaseen nämä jätevetemme, tai miten se asia sitten hoidetaankaan jatkossa. Ja toinen asia on sitten se, että meillä on esimerkiksi Etelä-Karjalan jätehuoltoyhtiö rakentanut tänne yhdyskuntajätteen keräyspisteitä tähän saareen, joiden tyhjentäminen sitten kanssa lakkaisi kokonaan. Ja puhumattakaan sitten, että meillä on postin jakelu, toimii tällä hetkellä ihan saaren sisällä, että se lakkaisi kanssa kokonaan. Ja kyllä ne summat, mitä tuo Eeva-Liisakin sanoi, että jos nämä jouduttaisiin itse maksamaan, niin tästä hommasta ei tulisi yhtään mitään. Meillä tällä hetkellä asuu 17 taloutta, joista 15 taloa rakennusta on rakennettu 2000-luvun jälkeen. Ja viimeisimmät omakotitalot on rakennettu 2023. Et kyllä nämä niin kuin hurjia asioita on, jos tässä tulisi käymään niin, että tämä homma ei lähde toimimaan. Kyllä nyt se vaikuttamisen paikka on nimenomaan, ja kyllä tähän on niin kuin ehdottomasti saatava niin kuin joku roti. Minä olen paikallista, tai siis maakuntaliittoa tästä asiasta informoinut, ja maakuntajohtajan vastaus on, että hui. Tämmöisellä saataisiin sanoa, ei muuta. Joo, oliko sitten Eeva-Liisalla vastausta tähän? Tai joo, kiitos Eerika osui ihan asian ytimeen tuolla kysymyksellä. Ja nyt kun aikataulu on rajoitettu, niin kaikkea en pystynyt ottamaan esille, mutta tilanne on vielä nyt sitten kaiken lisäksi se, että tämä on ihan täydellinen sekamelska, että tässä maassa, että mitä yhteyksiä valtio ylläpitää ja ketkä on sitten näitä, tai mitkä on näitä yksityisten tiekuntien ylläpitämiä. Meillä joillain yksityisillä tiekunnilla on tavoite, että valtio ottaisi hoidettavakseen sen yhteyden, mutta nämä ei etene, nämä asiat sen takia, että tässä maassa ei ole minkäänlaisia kriteerejä sille, että missä menee sitten se porras, jonka jälkeen valtio lähtee rahoittamaan. Ja tosiaan, niin kuin Pekka tuossa sanoi, niin tällä hetkellä tilanne on se, että valtio rahoittaa pienempiä, vähemmän käytettyjä yhteyksiä kuin mitä suuri osa näistä nykyisistä yksityistielosseista on. Ja tätäkin me ollaan tuotu esiin, että täytyisi kiireesti lähteä tekemään näitä kriteereitä. Se on nyt onneksi tuolla Liikenne 12-suunnitelmassa sanottu, että tarkoitus olisi lähteä laatimaan kriteerejä, mutta tästä täytyy sitten sanoa se, että tietenkin siinä voidaan joutua noin koko saaristoliikenteen kannalta ojasta allikkoon, sit jos valtio vetää sen rajan niin ylös, että osa nykyisin rahoitetuista losseista putoo pois. Että ei sekään ole sitten hyvä vaihtoehto, että tämähän ei ollenkaan saisi näyttäytyä, eikä tämä saa olla niin kuin saaristoalueiden keskinäinen taistelutanner, vaan pitää nähdä, että joka puolella Suomea näitä asuttuja saaria on, joiden kulku täytyy tavalla tai toisella turvata, ettei tämä saa johtaa siihen, että on sitten joltain pois kokonaan. Kiitos. Sitten on Jouni Koskelalla puheenvuoro. Kiitoksia puheenjohtaja. Vähän tässä mietin, että missähän roolissa puhuisin, että tuolla mulla taustalla on ja on vielä työhuoneessa oli sellainen Veskansan asuttavuushanke, mutta se työsuhde loppui viime lauantaina, mutta mielelläni näissä yksityistielossiasioissa on mukana.
No sen verran sanon, että olen vähän niin kuin kuntapäättäjä, olen valtuustossa Savonlinnassa. No sitten on tuolla saaristoasian neuvottelukunnassa on kristillisdemokraattien edustaja tai varajäsen, mutta meillä käytännössä menee, että osallistun näitä SANKin kokouksiin. Näin on sovittu tällä eduskuntakaudella ja sen verran yritän pikkusen toki kieli keskellä suuta puhua, mutta niin kun ne nyt on ihan fakta-asioita, että me jonkin verran saatiin tässä kesän mittaan meidän maa- ja metsätalousministerille kerrottua meidän murheesta, eli Savonlinnan kaupungin kutsumana hän kävi Savonlinnassa ja silloin Eeva-Liisa antoi tuhdin paketin juuri sen. Kiitos paljon tästä tämän päivän esityksestä ja myöskin se maaseudun tulevaisuuden juttu, niin nehän juuri kertoi sen ongelman. Mutta niin meillä taas sitten Savonlinnan puolelta on oma lehmä ojassa hyvin vahvasti, koska näistä 20 yksityistielautasta tai lossista, niin 7 on meillä Savonlinnassa ja nimenomaan tässä Savonlinnan Pihlajavedellä. Ja siinä Pihlajavedellä vielä on yksi Finferissin ylläpitämä lossi. Ja Essaja kyllä niin kuin kauniisti kuunteli ja tuolla sitten meillä oli tämän hankkeen loppuseminaari niin seminaarin puheesta kävi ilmi, että sanoma on mennyt perille. Mut sitten menee vähän tähän, missä mennään niin kuin sydämeni hajota on se, että kun jokaisella kunnalla on vähän oma tilanne ja kun kuntien pitäisi edunvalvontaa tehdä ja joskus onnistutaan, joskus ei onnistuta. Tällä hetkellä meillä on Savonlinnassa kovin haastava tilanne, että meillä on niin kuin valtuustossa on hallituspuolueiden edustajia, kokoomus, perussuomalaiset, KD, RKP, niin meitä on 6 43. Ja tämä edunvalvonta tietysti meillä sanotaan poliittinen päätöksenteko on lomalla koko kesän ja hyvin haastava tilanne, mutta sanotaan, että parhaamme tehdään, että nyt tänään ja huomenna on aika kriittisiä päiviä, kun on tämä kehysriihi, että siellä, siis meillähän pitäisi olla niin kuin se tavoite, se, että sinne tulevaan asetukseen kirjattaisiin se joko näin sanoen, että yksityistielossien lauttojen avustus on 80% tai vähintään 80%. Että tällähän me oltaisiin niin kuin jollakin tavalla kuivilla. Mutta siihenhän tarvitaan niin kuin lähinnä niin kuin hallituspuolueiden päättäjiä ketkä niin kuin siihen sitoutuisi. Jos näin ei käy, niin onhan senkin jälkeen vielä tämän kehysriihen jälkeen vaikutusmahdollisuuksia, että vaikka onko ne lausuntokierrokset sitten miten muodollisia. No itse Savonlinnassa laitoin meidän saaristotoimikunnalle ja sitten viranhaltijoille laitoin ja poliittisille päättäjille viestiä, että jos esimerkiksi Savonlinnahan on maksanut sen loppuosan, 15% on maksanut, mitä valtio ei ole maksanut, mutta jos meillä siitä 85% niin maksuosuus vaikka menisi, että 50% valtio maksasi, se tarkoittaa Savonlinnan kaupungille 600 000 euroa vuodessa pitäisi saada tuohon ensi vuoden budjettiin, mikä tarkoittaa 0,1 tuloveroprosenttia. Ja tämän niin kuin voisi ajatella, että tämä niin kuin kannustaisi Savonlinnan kaupunkia kaikkiin mahdollisiin edunvalvontatoimenpiteisiin, että se kirjaus tulisi 80% tai vähintään 80%. Mutta tämä nyt on niitä, mitä on kun rahasta puhutaan, niin kaikilla mahdollisilla tavoilla pitää vaikuttaa niille, ketkä tekevät päätöksiä. Pitkä puhe, mutta tehdään parhaamme ja katsotaan, mihin se riittää. Kiitos Jouni.
Sitten oli Kristerillä puheenvuoro. Hyvää huomenta. Minä olen Krister Fries ja olen Paraisten kaupungin saaristolautakunnan puheenjohtaja. Olen tutkinut, miten meidän 4 yksityistielossia, heidän kustannukset, ja voin sanoa, että lossien oma osuus on noin 40 000 euroa per lossi. Ja niiden takana asuu pysyvästi 40 henkilöä. Ja muun muassa meillä on Sorppo ja Haaverön lossien takana on elinkeinoelämää. Haaverössä on 2 kalanviljelyslaitosta ja he maksavat pelkästään siitä, että ne saa tuotteensa valtion maantielle, he maksavat noin 20 000 euroa erikseen. Sorppossa on maanviljelijä, jolla on myöskin lihakarjaa ja muuta tuotetta. Hän maksaa noin 12 000 15 000 euroa vuodessa, että hän saa tavaransa mantereelle tai siis maantielle. Eli tässä on hyvin huono epätasapaino. Ja kaupunki tosiaan Paraisilla on ollut, että nyt muutamana vuonna on myönnetty avustusta ja se on ollut noin 22 000 euroa per lossipaikkaa. Mutta kuitenkin heidän oma rahoitus on noin 25 000 per lossi. Että tässä kyllä vaaditaan aika paksu lompakko, että saadaan nämä maksut hoidettu. Aivan niin kuin Eeva-Liisa sanoi, niin laskimme, että esimerkiksi Sorppon saaressa, kun on 7 vakituista asukasta, niin he maksavat noin 4 000 euroa perusmaksuna ennen kuin he ovat kertaakaan ajanut lossilla yli. Eli tässä tuli nyt tämmöisiä uutisia, mitä mä en ole aikaisemmin kuullut, että tämä valtion tuki lakkaa nyt tämän vuoden lopulla, että sen jälkeen ei tiedetä, että mikä se prosentti on, ja se asettaa kyllä tämä asia uuteen valoon myöskin meillä Paraisilla. Kiitos. Kiitoksia Krista. Hirveän hyvää keskustelua tässä. Just katselen vielä, että oliko täällä keskustelukentässä vielä jotakin sellaista, mitä olisi syytä nostaa esiin. Mutta ehkä olette lukeneet sieltä keskustelusta myös samalla, että mitä siellä on kyselty. Erika kyseli tässä, että onko yksityistielauttoja, jotka kulkevat vuoden ympäri ja lisääntyykö lossien käyttö, kun talvet ovat lämpimämpiä? No Liljahan siihen vastasi sitten melkein heti, että on ollut talvia, kun ei jäädyttä, että se kausi, ja sehän lisää kustannuksia myös. Joo, kyllä. Ja kyllähän meilläkin meillä kulkee ympäri vuoden ja meillä ei ole jäätiitä tehty juuri sen takia, kun on ollut vaihtelevia talvia. Ja sitten toinen asia, niin on nyt koko aika pidetty lossiliikenteessä sen takia, että ettei se väylä meniskään jäähän, että sen takia ajetaan ympäri vuoden. Ja kyllähän tämä liikenne on koko aika meilläkin on kasvussa ja sitten tosiaan tämä näiden vakituisten asuntojen määrä olisi lisääntymässäkin, mutta nythän tämä on aika järkyttävä tämä tilanne, jos tämä tällä tavalla lähtee eteenpäin menemään. Oikeastaan tiedetään, että miten tässä mennään. Sen, mikä minä olen nyt sit sanonut, että Taipalsaaren kunnan sylihän me kaadutaan tässä hommassa, koska kuntahan on kaavoittanut tänne. Täällä on 50 omakotitalotonttia tässä saaressa ja niitä on vielä rakentamattomana 10 kunta. Ja se, että miten paljon se sitten mahdollisesti jatkossa vaikuttaa, että intoa ei enää rakentaa tänne, mutta
kyllähän tämä niin järkyttävä tämä tilanne on, ja mä tiedän, että jos meidän pitää, niin kuin mä olen kirjoittanut tuohon, että meidän pitäisi 256 000 euroa saada Taipalsaaren kunnalta, niin se ei vaan tule onnistumaan. Tällä hetkellä Taipalsaaren kunta vuosittain tukee meitä 25 000 eurolla. Kyllä tämä vaatii nyt niin kuin todella järeitä toimenpiteitä, ja tässä nyt helposti menee nyt niin, että tässä menee lapsi pesuveden mukana, että jos tähän ei saada mitään muutoksia aikaiseksi. Ja en tiedä kukaan meistä sitten, en tiedä miten tämän asian sitten pystyy käsittelemään. Vaikka mä maksaisin itse sen oman valtionosuuden, mielestäni on laskeskellut, että se on noin 5 000 euroa vuodessa, mitä minä joudun tästä lähin maksamaan. Eli ihan sama kuin Eeva-Liisa, että 10-kertaistuu tämä maksuosuus, niin mä tiedän, että meidän mökkiläiset ja saarelaiset eivät ole valmiita enää maksamaan niitä koronita kustannuksia, jolloin tämä vieläkin jakautuu pienemmälle osalle sitten tämä. Sitten kun ottaa vielä huomioon se, että me maksetaan pelkästään lossin vuokrasta 86 000 euroa vuodessa, vaikka sillä ei ajettaisi yhtään ainutta ylitystä. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että tämä on niin mahdoton yhtälö tällä hetkellä, että millä mennään eteenpäin. Että ei ole mitään mahdollisuuksia mennä eteenpäin. Että kyllä tämä on vaatii aika järeitä toimenpiteitä nyt. Mutta tässä tällä kertaa minun mielipide. Puolen päivän aikaa. Kiitoksia. Sitten oliko Ninnulla siellä käsipystyssä? Joo, kiitoksia. Joo, mä olen Sankin jäsen ollut pitkään ja asun tällä Nauvon pohjoispuolella, missä on myös yksityistieLossi ja olen FÖSin puheenjohtaja. Olen kyllä osittain tiennyt näistä asioista, mutta en ole minäkään tiennyt, että tilanne on näin vakava. Ja varsinkin juuri se, että tilanne on niin täysin auki tulevaisuuden osalta, että sehän on ihan mahdoton tilanne, ettei tämmöistä niin voida tietää. Että tärkein olisi, vaikka se prosentti menisikin vähän alas, mutta että saataisiin tietää vaikka 3-4 vuodeksi eteenpäin, että se on se, koska muuten ihan mahdoton suunnitella yhtään mitään. Mutta mä ajattelin vaan tätä jatkoa, että Eeva-Liisa on tietysti nyt avainasemassa tässä, mutta miten tämä informaatio nyt, miten me vaikka FÖSin puolella voidaan hoitaa, että te kaikki ja myöskin kaikki, jotka eivät ole tänään mukana, mutta joita tämä koskettaa, että miten tässä niin kuin edetään, että kaikki tietäisi, mikä on tilanne nyt tämän budjettiriihen jälkeen ja mitä sen jälkeen tapahtuu. Tiedän, että Sankissa on tehty todella paljon työtä ja Elina muun muassa ja puheenjohtaja Ollikainen tämän asian puolesta, mutta työhän jatkuu, niin kuin todettiin, että ei ole peli menetetty vielä. Ja mietin vain, että voiko FÖS nyt ainakin näissä uutiskirjeissä kertoa vähän enemmän siitä, mitä tapahtuu, ja jos Eeva-Liisa on se, joka nyt istuu, ei nyt kaiken tiedon päällä, mutta hän tietää erittäin paljon, että olisi tosiaan hyvä, että ei nyt olla huhujen varassa jatkossa, koska nyt täytyy todella panostaa tähän vaikuttamiseen vielä enemmän, vaikka tuntuu pahalta, mutta kyllä kunnillakin täytyy olla joku intressi tässä, ja myöskin Finnferis, jonka lauttoja nämä on lossi, tai suurin osa on Finnferisin omistamia. Tämä liittyy tosi moneen asiaan. Kiitoksia ja kiitos puheenvuoroista, oikein hyviä. Joo, kyllä nyt syksy on ehdottomasti vaikuttamisen aika. Oliko Erikalla vielä käsi ylhäällä? Joo, siis mullahan lähti nyt raksuttamaan tämmöinen asia, mitä mä oon kyllä joskus miettinyt silleen pikaisesti. Siis Finnferis vuokraa näitä losseja kalliilla hinnalla. Ja Finnferis on valtion yhtiö. Ja sitten valtio tukee yksityisteitä, jotta he voi maksaa valtion yhtiölle vuokraa heidän lautasta. Eli tässä nyt periaatteessa siirretään rahaa yhdestä pussista toiseen, ja nyt on kyse siitä, että osa ei halua siirtää sitä rahaa. Niin jos nyt kerran tarvitaan säästää,
että ei haluta antaa yksityistieloseille tukia, niin voisiko sitten vaan päättää, että ne lautatkin on ilmaiseksi käytössä, niin sitten sitä rahaa ei tarvitse siirtää. Et kun tämä nyt on jotenkin mun mielestä paradoksaalista, että niin kun maksetaan valtionyhtiölle ja sitten valtionyhtiö tulouttaa niin kun niitä osakkaille, jossa valtio on itse osakkaana ja sitten annetaan rahaa. Jotenkin todella monimutkainen. Ja sitten mä näen kyllä tässä nyt niin kun, tosi niin kun ison riskin siinä, että tässä aletaan myös niin kun asettamaan saaristoliikennettä niin kun, tiettyyn tärkeysjärjestykseen, ja jos sitten nämä yksityistielossit on uhattuna, niin sitten saattaa sieltä alkaa tippumaan pois myös niitä lossiyhteyksiä, ihan niin kuin Finferrisin lossiyhteyksiä, missä on vähemmän liikennettä, koska se kertoo kyllä siitä arvostuksesta tai painotuksesta, et sitten kyllä niin kun, sitten saa kyllä kaikki miettiä, että miten päästään kotiin, jos ne lautat ja lossit ei kulje. Ja mun mielestä tästä pitäisi nyt pitää vähän enemmän ääntä, ja mä en tiedä, että mikä olisi se oikea tapa vaikuttaa sinne Arkadianmäelle. Joo, Lilja tuolla kommentoi, että myös on paikka, jossa on oma lossi, ja esimerkiksi Haukkasalossa ei makseta siitä vuokraa, mutta hoidetaan korjaukset ja huollot itse, joten tästä järjestelystä ei olisi siitä mitään hyötyä. Niin. Mutta joo, Jounilla on puheenvuoro. Joo, kiitos. Sini sanoi, että syksy on vaikuttamisen aikaa. Sehän tässä ongelma hankala onkin, kun aina pelottaa, että onko vaikuttamisen aikaa tämän vuorokauden aamupäivä, loppuuko se siihen. Tämä on se todellinen tilanne. Ja sen verran vielä tuosta Savonlinnan tilanteesta, että laskeskelin tuossa, että meillä kaupunki on nyt tänä vuonna 262 000 euroa maksaa. Ja Savonlinnan osalta se on niin ratkaisevassa osassa nämä yksityistielossi-lautta-avustukset, että se on 1,7, yli 1,7, oliko joku 1,75 miljoonaa vuodessa ne kaikki kustannukset. Ja jos nyt Savonlinna joutuisi kaikki maksamaan, niin se olisi tuloveroprosentissa, se olisi lähentelisi jo 0,5. Ja siis sehän on ihan hullua. Ei siinä ole mitään tolkkua. Silloin meillä pysähtyisi melkein kaikki nämä yksityistielossit kerralla. Et ihan vaan haluan kertoa, että tilanne on älyttömän vakava ja kiireellinen. Ei muuta. Tässä jossa ei ole niin kuin vitsailun paikka, mutta semmoinen näkökulma vielä, että Finfair, valtaosa näistä aluksista on kuitenkin Finferriersin omistuksessa, niin entäpä sitten, kun tilanne tulee eteen, että yksityiset tiekunnat joutuisikin lopettamaan sen liikennöinnin, ja meillä on vuokrasopimukset, meillä on esimerkiksi 20 vuoden vuokrasopimus valtionyhtiön kanssa, ja mitä sitten tapahtuu sille lautalle, jota me ei enää tarvita. Ollaanko me kiinni siinä vuokrasopimuksessa sopimuskauden loppuun ja valtionyhtiö ottaa rahat vai pannaanko me vaan lautta sinne Finferriersin pihaan ja jätetään laskut maksamatta. Ja mitä tekee sitten Finferriers jatkossa niille lukuisille lautoille ja losseille, joille ei enää sitten Suomessa olisi käyttöä. Tässä on, täällä on just niin kuin sanottu, niin valtavan paljon erilaisia näkökulmia. Vielä nyt tästä vaikuttamisesta, niin mä oon ihan samaa mieltä Jouni Koskelan kanssa siitä, että tämä päivä ja budjettiriihi, jos se nyt tänään loppuu, niin, tai milloin loppuukaan, niin on ehdottomasti yksi tärkein välietappi tässä asiassa, ja jos me sieltä tämä yksinkertainen muutos saataisiin asetukseen, niin tämä olisi sillä selvä. Mutta jos näin ei käy, niin kun on varsin realistista, että tässä ei mitään vieläkään tapahdu, niin sitten seuraava tämmöinen niin kuin institutionaalinen vaikuttamisen paikka on toi Liikenne 12-strategian käsittely.
Ja se on nyt viimeisteltävänä liikenne- ja viestintäministeriössä ja se tulee sitten valtioneuvostoon käsiteltäväksi ja jotta se sitten valtioneuvostosta voidaan antaa eduskunnalle tiedonantona, niin se vaatii valtioneuvostossa yksimielisyyttä. Ja siinä on sitten se toinen tähän syksyyn ajoittuva vaikuttamisen paikka, jota sitten, jonka varaan tässä voi jotain laskea, mutta tietysti jos poliittinen tahtotila Suomessa on se, että ei tämmöistä pikkuporukkaa rahoiteta ja antaa mennä ja mitäpä noista, niin ei tässä sitten mikään auta. Mutta niin kuin sanottu, niin kaikkia hallituspuolueita on lähestytty ja tätä parlamentaarista työryhmää, joka sitä Liikenne 12-suunnitelmaa tekee, on myöskin lähestytty. Ja siitä on ollut näitä yksittäisiä poliitikkotapaamisia. Sari Essayahin tapaaminen oli erittäin hyvä ja sitten meillä oli Lossi-työryhmällä vielä erikseen hänen kanssaan ihan tämmöinen virallinen kokous, jossa käytiin läpi ja mulla on kanssa sama tuntuma, että hän varsin hyvin kyllä ymmärtää tämän tilanteen vakavuuden ja jos sitten RKP Saaristoasian neuvottelukunnan puheenjohtajapuolueena, näin kai voi sanoa, vuosikymmenten ajan ollut keskeisessä roolissa Sankissa, niin nyt sitten Mikko Ollikaisen kautta on saanut viestitettyä RKPn budjettivalmistelijoille asiasta, niin siinä on meillä kaksi, vaikkakin pienimmät hallitusryhmät, niin ryhmää, jotka niin kuin ymmärtävät tämän asian merkityksen. RKP tämmöisenä saaristopuolueena ja sitten kristillisdemokraatit maaseudun elinvoimasta vastuuta ja huolta kantavana puolueena tällä hallituksen vastuunjaolla, että tässä on nyt nämä seuraavat poliittisen vaikuttamisen vaiheet ja se on just näin, että se vaikuttaminen täytyy kohdentaa suoraan niihin poliittisiin päättäjiin, että tämä tiedon jakaminenkin on hyvä ja tärkeää, mutta mä oon nyt jo huomannut sen, että tämä aiheuttaa valtavaa huolta, tämä tämänhetkinen tilanne, että ihmiset on, tosiaan mullakin puhelin soi koko ajan, kun ihmiset on peloissaan, että mitä tässä on edessä, että pitää luoda realistista tilannekuvaa ihmisille, mutta toisaalta sitten tässä ei saisi käydä niin, että tämä viimeinenkin toivon kipinä, mikä vielä on hengissä tai elossa, niin tässä menee sitten ihmisiltä. Tämmöinen näkemys. Ja meillä on nyt Sankin toiminnassa mukana oleville, niin nyt meillä on Kotkan Haapasaaressa vähän ajan kuluttua tuossa ennen puolta väliä tässä kuussa Sankin kokous, jos on Sanki ja Sankin sihteeristö, ja mä käytän siellä sitten puheenvuoron vielä tästä asiasta niin, että sit jos tämä tilanne on edelleenkin auki, niin sitten Sank saa mahdollisimman laajan tietopaketin ja tilannekatsauksen ja tietenkin nyt mä vetoan kaikkiin niihin poliittisiin vaikuttajiin, jotka vielä täällä langalla on puoluetaustasta riippumatta, niin että veisitte sitten omissa puolueissanne näitä asioita eteenpäin niin, että tämän merkitys ja tärkeys tiedostetaan laajasti. Kiitoksia puheenvuorosta, Eeva-Liisa. Oliko Pekka sinulla vielä kommenttia? No joo, sen verran vielä kommentoin kanssa että minä en olisi uskaltanut vielä meidän kyläläisille puhua tästä asiasta yhtään mitään. Tämä tulee aivan puskista. Ihan sen takia, että tämä ei huolestuta näitä ihmisiä. Ja tämä maaseudun tulevaisuuden juttu, se on täällä luettu ja olen kyllä siihen saanut vastata ja yrittänyt työntellä ihmisiä sillä, että mä luotan siihen, että tämä meidän vakituinen asuminen on riittävä ponnin siihen, että tätä ei voida lopettaa tätä toimintaa täällä. Mutta toisaalta niin kuin olen huomannut, niin moni asia voi muuttua tässä maassa. Siihen pitää luottaa. Ja sitten meillä on tässä, Mietinsaari on toinen meidän viereinen Ruokolahden kunnalla. Niin me ollaan tällä hetkellä meidän rahoitusosuus on melkein 200%.
valtionrahoituksen osuus 20%, mitä ne 2 lossia käytetään. Meillä on tämä liikennemäärät on sen verran suuria ja sitten ne liikennöintiajat on niin pitkiä, tämä on sellainen asia, että tästä ei todellakaan uskalla edes ihmisille puhua. Ja omassakin elämässä se sen verran vaikutti, että olin myymässä omakotitaloa Lappeenrannasta pois, mutta nyt olen perunut sen myynnin kokonaan ja pitää vielä vakavissaan miettiä sitä, että missä tässä loppupelissä asutaan. Tosin munkin talo on rakennettu vasta joitakin vuosia sitten, että tämä on ihan nykyaikainen omakotitalo täällä. Tämä tuntuu tosi pahalta ja ajatukselta, että tämä homma lähtisi menemään nurin. Mutta ihan tällaiselle ajatuksella. Liljalla on vielä puheenvuoro. Joo, mä ihan nopeasti vaan komppaan tähän talonmyyntiasiaan. Mä oon miettinyt siis, että mä oon rakentanut siis kans ihan uuden nykyaikaisen kodin itselleni ja mulla on asuntolainaa siitä ja mä oon ihan tavallinen työssäkäyvä ihminen ja maksan sitä asuntolainaa pois ja nyt mä oon hirveästi pohtinut sitä, että siinä vaiheessa, jos lossi poistuu ja mä joudun muuttamaan mantereelle, niin silloinhan mä joudun myymään sen mun talon. Ja sittenhän on myös semmoinen, että jos se lossi poistuu, niin mun talon arvohan romahtaa niin kuin alle puoleen siitä, mitä se on nyt tällä hetkellä. Ja sitten paitsi, että se arvo romahtaa, niin se on myös todella paljon haastavampi myydä. Sitä ei todennäköisesti edes osta kukaan. Niin siis tämmöinen on niin kuin semmoinen juttu, mitä mä oon niin kuin miettinyt, että pitääkö mun nyt äkkiä myydä se talo pois ja muuttaa jo pois, kun se lossi vielä toimii siellä. Koska siis niin sit ihan hirveä tilanne, koska mä oon 4. polvessa saarelainen ja siellä suvun perintö mummolta on saanut perinnöksi tontin, tuntuu ihan hirveän pahalta, jos miettii sen myymistä. Niin siis aika silleen puu ja kuoren välissä, toisaalta ei ole sit varaa niin kuin pitää sitä taloa, jos joutuu muuttaa johonkin muualle, niin siis ihan niin kuin semmoinen tavallaan niin kuin koko loppuelämän niin kuin semmoinen arpapeli menossa. Ei muuta. Kiitos Lilja. Mä itse asiassa meinasinkin ottaa esille tässä vielä tähän liittyen tähän sun esitykseen, että kun sanoit, että Haukkasalossa on 150 mökkiläistä, niin sitten täytyy myöskin muistaa se, että vakituisten lisäksi niin nämä mökkiläiset on myöskin kausiasukkaita, että oliko se nyt, muistanko Erika oikein, 85 vuorokautta on se mökkibarometrin mukainen viipymä kausiasukkailla ja kyllähän se on varmasti vaikuttaa, niin kuin, tämä asia vaikuttaa sekä kausiasukkaiden että vakituisten asukkaiden elämään. Mutta sen sanon vielä tässä niin kuin itse kommenttina, että kun tässä Kokonsaaressa Pihlajavedellä käytiin kesällä tai pariin kolmeenkin otteeseen olen käynyt tässä lähisaaristossa muualla ja Kokonsaaressa paikallinen vakituinen asukas totesi, että kukaan muu ei ole ylläpitämässä tätä saaristokulttuuria ja tätä saaristoelämää siellä kuin me vakituiset saaristolaiset. Ja nyt sitten meillä on tämän liikenneongelman vuoksi saariston elämäntapa uhattuna, asuminen, elinkeinot, niin onhan tämä niin vakava juttu ja ehdottomasti pitää kyllä saada tähän niin kuin muutos. Erika. Niin, ajattelin sanoa, tuli tuosta Liljan asuntomyynnistä mieleen, että meillä on tulossa saaristokäräjät Suomenlinnassa. Siitä tehdään jonkinnäköinen lausunto, se on vasta marraskuussa. Siellä on teemana palvelut ja rahoitus. Ja juuri tämä, että esimerkiksi miten tehdään, kun laina on enemmän kuin talon arvo. Ja se ei näyttäisi nyt muuttuvan ihan heti. Mutta semmoinen pieni valonpilkahdus tässä on, että eilen saatiin Sinin kanssa tietää, että kun uusi saaristolaki tulee lausuntokierrokselle marraskuussa. Ja ennen sitä tulee tehdä laista maaseutuvaikutusten arviointi. Ja meidän verkosto on se, joka laatii sen maaseutuvaikutusten arvioinnin yhdessä Sankin sihteeristön kanssa. Eli tässä on nyt niin kuin tosi vahva, ja se maaseutuvaikutusten arviointi tulee lakiliitteeksi.
Jotenka tässä on nyt sitten todella hyvä paikka meidän vaikuttaa ja kirjata, että miten tämä laki toteutuessaan vaikuttaisi meihin. Ja myös nostaa näitä tämän niin kuin liikenteen kriittisyyden niin kuin, no oikeastaan niin kuin semmoiseksi langaksi, joka sen on vaan toimittava, jotta kaikki muu toimii. En tiedä, ehtiikö se ja vaikuttaako se mitenkään tähän Liikenne 12 asetukseen, ei varmaan, mutta kyllä siellä on Sankissa ainakin vahva usko siihen, että meitä tulee kuulla meitä koskevissa asioissa, ja sehän on todella hienoa. Että perjantaina on aloituskokous tähän maaseutuvaikutusten arvioihin liittyen, ja sitten varmaan saadaan just siellä Kotkassa tietää enemmän, ja mietitään, että miten tämä koko verkosto osallistetaan niin, että jokainen, jolla on asiasta mielipide tai ajatus, niin että ne saataisiin kerättyä sitten, koska kyllä niitä maaseutuvaikutusten arvioita tehdään ihan niin kuin tarkoituksella. Jos mä saan tähän vielä sanoa, aika taitaa kohta loppua, mutta nyt kun sitä saaristolain vaikutusarviota, maaseutuvaikutusarviota tehdään, niin nyt on sitten syytä ottaa laaja perspektiivi. Mun käsitys on se, että saaristolakiin ei välttämättä nyt ole tulossa yksityislosseista ja lautoista mitään. Mä oon sitä asiaa pitänyt esillä, mutta täällä on ne Sankin jäsenet, jotka on paremmin perillä siitä lainsäädännön nykyvalmisteluvaiheesta, tietää ehkä paremminkin, mutta nythän olisi ollut mahdollisuus nostaa yksityislossit ja lautat saaristolain tasolle ja todeta saaristolaissa, että tämä rahoitus on tavalla tai toisella varmistettava ilman, että sillä loukattaisiin nyt eduskunnan budjettivaltaa. Meillä oli palaveri Elinan ja sitten tuon Karin Cederqvistin kanssa, joka on toinen sihteeri siinä saaristolain valmistelussa, ja mä toin tämän ajatuksen heille esiin. Toivottavasti se on nyt edennyt, mutta jos ei se ole edennyt, niin sitten siinä vaikutusarvioinnissahan pitää ilman muuta todeta, että kun yksityistielo, jos nyt sitten tämä puuttuu, tämä näkökulma, niin todeta, että kappas vaan, että täällä ei olekaan yksityistieloseista yhtään mitään, että miten voi olla mahdollista, että yksi saariston liikenteen 3 muodosta niin kuin jää kokonaan vailla huomiota tilanteessa, jossa 40 vuotta vanhaa lakia uudistetaan, ja ei sitä nyt ruveta varmasti ihan heti kohta uudelleen uudistamaan. Et siinä on nyt Eerikalle ja Sinille hyvä vaikuttamisen paikka. Siinä. Tai meille, koska meidän tehtävä on kuulla teitä. Kyllä, mutta te sen kirjoitustyön sitten teette ja valikoitte sen, että mitä te haluatte sinne ottaa ja mitä jättää. No, ehkä me yritetään valikoida. Laajastihan tässä pitää edustaa koko saaristoa. Ja en tiedä, siis mä näen sen myös hienona sen, että jotta me voidaan tehdä sitä maaseutuvaikutusten arviointia, niin mehän saadaan nähdä se lakiluonnos myös. Mikä tarkoittaa, että meillä on aikaa myös siihen niin kuin ehkä perehtyä ennen sitä lausuntokierrosta sitten paljon syvällisemmin. Ja en tiedä sitten, koska joskushan oli puhetta siitä, että sinne lakiin tulisi jonkinnäköinen niin kuin selitys sille, että milloin sitä ylipäätänsä yhteyksiä tarjotaan, niin siinähän, jos en tiedä menikö se läpi vai jäikö se jonnekin, että yritetään nyt sitten lakiin kirjata, että milloin on niin kuin saaristoliikenne myös yhteysaluksia koskien, koska sekin on ollut vähän jämähtänyt, että osalla on vain yhteysalusliikenne ja osalla ei ole, ja tarkoitushan olisi saada joku selvyys tähän, niin ainakin näen, että siinä on mahdollisuus ehkä kommentoida sitä aika luonnollisesti, mutta jäädään seuraamaan, ja tosi jännää päästä tekemään tämmöistä hommaa teidän kanssa. Kyllä. Ja ehkä ruvetaan lopettelemaan nyt keskustelua, ja ollaankin jo aika reippaasti tässä ikään kuin yli aikaa. Tosin tärkeissä asioissa ollaan liikkeellä, ja olisi harmillista rajoittaa tätä keskustelua. Niin hienoa, että meillä on melkein kaikki säilynyt langoilla
tänne asti. Ja nyt kukaan ei ole aikaisemmin meidän aamukahvitilaisuuksissa ollut mukana, niin aamukahvitilaisuuksia siis järjestää Saaristoverkosto, eli me kaikki. Ja minä ja Erika työrukkasina. Ja Saaristoverkostoon pääsee mukaan sähköpostilistalle, mikä ei siis niin kuin sido mihinkään, että joka tilaisuudessa pitäisi olla mukana, mutta jos menette semmoiselle sivulle kuin föss.fi ja Saaristoverkosto, mä laitan tästä linkin tuohon keskustelukenttään vielä, niin sähköpostilista löytyy tuommoisesta osoitteesta, sieltä voi ilmoittautua mukaan ja pääsette sitten kartalle näistä meidän aamukahvien ja iltateiden aiheesta ja saaristokäräjistä ja muista tapahtumista. Ja niihin voi sitten tulla vaikutusten arviointiin pääsee arvioinnista myöskin. Ja meidän iltatee-tilaisuus, jossa nyt sitten käydään läpi kuulumisia ja missä mennään ja mitä ollaan tehty verkostossa, niin seuraava tilaisuus tällä tavalla samalla tavalla verkossa Teamsin kautta on 29.9. maanantai-iltana kello 19. Ja siihen lähetetään sähköpostilistan kautta sitten kutsua myöskin. Ja oliko meillä Erika sitten vielä muuta? Ehkä ei usko. Ei. Facebookissa on myös föss.fi, tai niin kuin Föss, Finlandsö ja Suomen saaret. Siellä yritetään linkata ja jakaa kaikennäköistä ajankohtaista materiaalia eri asioista. Joo. Ei mulla muuta. Hyvä, mutta päätetään tämä aamukahvitilaisuus. Kiitos ihan todella paljon Eeva-Liisalle ja Liljalle puheenvuoroista ja kaikille keskustelusta. Kiitos kaikille. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Moi moi, mukavaa päivää kaikille. Kiitos. Kiitos. Kiitos.